Moi. Otin prätkä alle. Lähdin tekemään video teille. Mä tykkään moottoripyöräilystä. Mä tykkään merenrannoista ja hienoista maisemista. Ne on mahtavia. Sitten mä tykkään myös johtamisesta. Ja mua kiinnostaa. Mä tykkään puhua siitä. Se on mun lempiaihe. Ja nyt mä aion kertoa sulle jotain mun ajatuksia strategisesta johtamisesta. Mä oon tehnyt duunia nyt maatalousyritysten johtamisen kanssa. Mitäs mä sanoisin? Semmonen Baltiarallaa 6-7 vuotta. Ja mä oon huomannut, että tuo maatalousyrittäminen, se on tietty pitkän matkan juoksulaji. Ensinnäkin kaikki muutokset, mitä sä haluat kokeilla, niin se on vuoden syklillä. Meillä on vuoden kasvukausi. Ja meillä on toisaalta myös vuoden taloudenpitokausi. Ja tämänpä takia musta se pitkän aikavälin tulevaisuuden suunnittelu, se on aivan keskeisen tärkeää, kun me mietitään maatalousyrityksen johtamista. Ja tämän takia mun mielestä semmoinen puhdas pelkkä talouden johtaminen budjetoinnin keinoilla, tilinpäätösanalyysillä, muulla, niin se vähän ylikorostuu tässä meidän toimialalla. Kun miettii, että miten isoja investointeja te teette. Te olette yksityishenkilöitä, 1-2 omistajaa firmassa, otetaan miljoonien eurojen lainat. Eli silloin me puhutaan aika isoista riskitasoista ja toisaalta me puhutaan myös tosi isoista investoinneista ja panostuksista. Ja tämän takia musta ehkä olisi järkevää miettiä enemmän sitä tulevaisuutta, eli strategiaa. Strategiatyö ytimessähän on se, että me mietitään, millä keinoilla me voidaan muuttaa tulevaisuutta aika pitkälle eteenpäin katsoen. Ja tämä pitkälle eteenpäin tekee tästä lajista pikkasen ehkä haastavampaa. Jos me ajatellaan hyvin lyhyttä aikaväliä, vaikka vuosi, ja joku asia, missä on syy-seuraussuhteet selkeät, vaikka se, että mä haluaisin olla vuoden päästä kesällä tosi hyvässä tikissä ja rantakunnossa, mä menisin nyt salille ja rupeisin syömään oikein. Eiks totta? Mutta sitten jos mä haluaisin, että 5 vuoden päästä mun yritys olisi muuttunut ihan erilaiseksi, mitä se on, niin se ei olekaan enää ihan yhtä selkeää ja yhtä helppoa toi suunnittelu. Mutta uskokaa tai älkää, että sinne 5 vuoden, jopa 10 vuoden päähän me voidaan vaikuttaa tämän hetken tekemisillä. Ja tätä on strategiatyö. Ja semmoinen ensimmäinen iso juttu strategiatyössä on mun mielestä strategian pohja. Sen tunnistaminen ja laatiminen ja niinku tavallaan se iso juonen rakentaminen. Ihan ekka juttu on se, että sä ymmärrät sen, että mitä sä haluut. Eiks totta? Tosta meni muuten varis. Raakku aika hauskasti. Lensi tonne puuhun. Niin, että mitä sä haluut. Ja näitä tahdonilmaisuja on erilaisia. Että mitä sä haluat sun työltä, työpaikalta, mitä sä haluat yrittäjyydeltä, henkilökohtaiselta elämältä, minkälaiseksi sä haluat tulla, mitä sä haluat oppia, mitä sä haluat tehdä työksessä. Ja tää on musta se olennainen pohja. Koska jos toi ei ole sulle selvää, niin miten sä voit tehdä sellaisen strategian, joka tuottaa sulle hyvää oloa ja sun läheisille, milloin sä oot niinku parhaimmillaan. Sitten toinen semmonen juttu, mikä määrittelee aika paljonkin sitä strategiaa, on arvot. Mihin sä uskot? Minkä eteen sä oot valmis tekemään oikeasti tosi isoja panostuksia. Esimerkiksi 2022 helmikuussa, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaa, mä olisin ollut valmis lähteä taistelemaan Suomen puolesta, jos sellainen tilanne olisi tullut, ja olisin edelleenkin, koska arvot. Mutta sitten toisaalta ne myös asettaa ne rajat, mitä me ei koskaan ylitetä. Toi on toinen iso juttu. Kolmas iso juttu on se, että mitä isompaa tehtävää me ollaan suorittamassa. Mä oon suorittamassa sitä tehtävää, että mä haluaisin pelastaa maatalousyrittäjät. Työ voi olla mielekästä, merkityksellistä ja se voi olla mukavaa. Ja ylipäätään mä oon ehkä ajatellut aina, että työelämä pitäisi tehdä kivemmaksi. Sen takia mä ajelin nytkin nätti ilta, heinäkuinen ilta, niin mä ajoin prätkällä merenrantaa. Se on musta aika kivaa. Ei se kivous siitä me pieleen, että mä puhun vähän johtamisesta. Ja nyt kun näitä rupeaa vähän summaroimaan, että mitä me halutaan,
mitkä on ne arvot, mihin me uskotaan, mitä isompaa tehtävää me ollaan suorittamassa. Niin tässä alkaa olla jo niitä vision rakennuspalikoita. Eli tavallaan niitä elementtejä, joilla me voidaan lähteä miettimään kuvausta, että millaiseksi meidän elämä, yrittäjyys, yritys tulee joskus pidemmällä aikavälillä. Ja toi voi olla aika pysyvääkin, mutta sitten ne keinot, ne vaihtelee aina yli ajan, koska tämä maasto muuttuu. Eli strategian laatiminen ei ole mun mielestä enää nykypäivänä projekti. Te olette kuullut varmaan paljon näitä, että firmoilla on edelleenkin strategia 2030 ja me eletään vuotta 2024. Että se aloitettaisiin vaikka 2025, kun strategia on 2030 prosessi. Ja se on ne projekti, että laaditaan se. Miettikääs nyt tästä 5 vuotta taaksepäin. Ei ollut pandemiasta mitään tietoa. Ei ollut sotaa alkanut. Meillä oli täysin erilainen korkoympäristö. Meillä oli täysin erilaiset tuottajahinnat. Niiden heilunta oli ihan erilaista kuin mitä se on nyt. Panoshinnat, panosten saatavuus. Koko peli on mennyt uusiksi. Ja sitten meidän maataloustoimialalla on vielä semmoinen hankaloittava tekijä, että yhteiskunnat ja lainsäätäjät ja viranomaiset, niin nehän muuttaa myös meidän pelisäännöt. Säännöllisen epäsäännöllisesti. Laadippa siinä sitten 5-vuotissuunnitelmia. Aika vaikea. Mutta se visio voi olla. Ja tämän takia sitä strategiaa pitää johtaa herkästi koko ajan. Ja mitä se koko ajan johtaminen on? Niin se on sitä, että me pidetään silmät auki, verhot auki, eli seurataan meidän toimintaympäristöä, reagoidaan muutoksiin, reagoidaan mahdollisuuksiin, mitä me kohdataan. Me analysoidaan myös meitä itseä, miten me on menty eteenpäin, ollaanko me liikuttu siihen suuntaan, mihin me halutaan mennä, vai pitääkö meidän jotenkin muuttaa niitä omia toimintatapojamme. Sitten me katsotaan jatkuvasti meidän resursseja, mietitään, että miten me pystytään rakentamaan jotain uusia järkeviä resursseja. Yhdistelemällä niitä järkevästi toisiinsa, eikö totta? Tai kehittämällä jotain uusia, hankkimalla uusia. Tämä on niin tosi moninainen juttu. Ja näistä asioista mä oon hirmu kiinnostunut ja mun mielestä näillä tehdään niitä vallankumouksia. Sitten alkaa syntyä myös se itse strategia, tiekarttakin, ja sehän muuttuu. Kyllä me tarvitaan se roadmap ja tiekartta, mutta eikö se ole niin, että sitä mukaan kun maasto muuttuu, niin karttaa pitää muuttaa. Jos valtiorajat vedetään uusiksi, niin ne vedetään myös karttaa uusiksi. Ihan sama asia näissä business-tiekartoissa. Tämä nyt oli vähän tämmöinen kuvainnollinen tämä valtiorajat, mutta kuitenkin. Sitten semmonen, mikä on musta ehkä strategiatyön ihan ytimessä, niin on strategiset teemat. Ne on se, että minkä asioiden keskittyneeseen tekemiseen me panostetaan jatkuvasti. Ne voi olla hirveän tarkka tuotannon analysointi lukujen avulla. Ne voi olla tarkka talouden johtaminen. Ne voi olla laadukas tekeminen. Ne voi olla ihmisten äärimmäisen hyvä johtaminen. Mä annan esimerkin. Mun tyttäreni, hänellä oli nyt keväällä lukioon pyrkiminen ajankohtainen ja hän halusi taata itselleen sellaisen keskiarvon, että hän pääsee mihin tahansa Oulun lukioon. Okei. Hänellä oli 2 strategista teemaa. 1. Ne joka ilta nukkuu 10. 2. Käy joka päivä suihkus. Ja mitä sitä aiheutti? Me joka ilta 10 nukkumaan aiheutti sen, että nuori nainen oli skarppina koulussa, se jakso keskittyä siellä, se jakso hoitaa läksyt, totta kai ne tulokset oli hyviä. Hän olisi päässyt itse asiassa mihin tahansa Oulun lukioon selkeästi yli 9 keskiarvollaan. No sitä mä en ihan itse asiassa hoksannut ja tajunnut, että mistä hän tämän suihkuhomman otti. Ja mä kysyinkin Katilta, että mikäs tää on? No hei, mä haluan olla nätti ja tuoksuu hyvältä. Nuorelle naiselle ihan hyviä juttuja noikin. Tämmöisten asioiden ympärillä mun työ liikkuu. Sitten kun niihin yhdistetään vähän hintoja, niihin yhdistetään vähän investointien takaisinmaksuja, niihin yhdistetään vähän tuotannon tunnuslukuja ja niiden vaikutuksia kulloisenkin ajanhetken hintaympäristöllä yrityksen kokonaistalouteen, niin meillä alkaa olemaan strategiatyön palapelin palat koossa. Sitten me tarvitaan vähän muutakin johtamista. Meidän pitäisi saada meidän ihmiset toimiin siihen suuntaan,
mihin me ollaan koko yritystä viemässä. Toimii niillä periaatteilla ja ohjat niitä oikeeseen. Ja tää on se toinen juttu. Ja siinä on myös aika iso osuus sille, että millainen työkulttuuri meillä on. Ja uskokaa tai älkää, te yrittäjinä pystytte vaikuttaa siihen kulttuuriin ihan siis tosi paljon, jopa yllättävän paljon. Ja se on johtamisen keskiössä. Nyt mä oon vähän raapastu johtamista niiltä osa-alueilta, mitkä mua kiinnostaa ja minkä kanssa mä työskentelen. Mä juttelen mielellään noista lisää ja sit jos susta tuntuu, niin me voidaan mennä noihin asioihin yhdessä tosi syvälle. Kiitti. Okei, hei, pikkuhehkutus vielä. Kattokaa nyt herranen aika nyt maisemaa. Tuolla näkyy Oulun keskusta. Tuolla takana, meren yli. Me ollaan siis Johteen Pookissa. Tää on hieno paikka. Sitten täällä on vähän jopa spuuki. Tuolla näkyy toi... Näkyykö se? Kyllä se näkyy. Tehdas. Sitten se humisee tähän. Sitten haluan kaikille suositella moottoripyöräilyä. Ai että se on kiva. Ainoa ongelma on vaan se, että nytkin kun mulla on prätkävaatteet, niin tulee muuten hilpan verran kuuma. Näissä tunnelmissa mennään tää kesä. Mä otan sut mukaan.